Moi, mun nimi on Sampsa Kurri. Nvidia päivitti tänä vuonna GeForce RTX 20-sarjan näytönohjaimet suorituskykyisempiin supermalleihin. Meillä on Asukselta tästä nyt ROG Strix-sarjan mallit 2060 Super, 2070 Super ja 2080 Super. Tutustutaan tällä videolla tämän Asuksen ROG Strix-näytönohjaimen ominaisuuksiin ja puretaan se Atomeiksi ja kurkataan tonne jäähdytysratkaisun alle. Lopuksi sitten pelataan uutta Call of Duty Modern Warfare-peliä ja kokeillaan, miten säteen seuranta vaikuttaa siinä varjoihin, kuvanlaatuun ja sitten suorituskykyyn näillä kolmella RTX 20-sarjan näytönohjaimella. Säteen seuranta päällä ja säteen seuranta pois päältä. Tämä video on toteutettu kaupallisessa yhteistyössä Asuksen kanssa. No niin, tässä meillä on nyt Nvidian oma RTX 2080 Super ja sitten Asuksen ROG Strix 2080 Super. Ja kuten kuvasta nyt näkyy, niin tämä Asuksen RTX 2080 Super perustuu ensinnäkin Asuksen omaan piirilevysuunnitteluun ja omaan jäähdytysratkaisuun. Siinä mistä Nvidian näytönohjain on kahden korttipaikan korkune, niin tämä Asuksen ROG Strix on 2,7 korttipaikan korkune, eli käytännössä vie emolevyltä 3 liitintä. Erona tämmöisessä Asuksen itse suunnittelemassa näytönohjaimessa on usein, että tässä on tehokkaampi jäähdytysratkaisu, eli grafiikkapiirin ja mahdollisesti muistipiirien ja virransyötön lämpötilat on alhaisemmat. Nämä saattaa olla hiljaisempia. Ja lisäksi näissä saattaa olla käytetty laadukkaampia komponentteja kuin tässä Nvidian omassa referenssisuunnittelussa. Ja todennäköisesti näissä on myös kellotaajuudet korkeammat, eli nämä tarjoaa hiukan parempaa suorituskykyä. Ja näissä saattaa olla myös jotain Asuksen omia lisäominaisuuksia, kuten tässä ROG Strixissä esimerkiksi on 2 biosia, performance ja quiet, eli suorituskykyinen ja hiljainen biosi. Ja sitten täältä perästä löytyy ensinnäkin RGB-valaistukselle tämä Aura Sync-liitin ja sitten täällä on 2 neljäpinnistä tuuletin liitintä, johon voi pistää ja liittää kotelotuulettimet, jotka saadaan pyörimään sitten tämän näytönohjaimen lämpötilan mukaan. Täältä takaa löytyy vielä erillinen näppäin, mistä saa kytkettyä ledit pois päältä kokonaan tai käyttöön. Lisäksi täältä piirilevyltä löytyy tämmöisiä juotospisteitä, joilla saadaan sitten vähän vielä viriteltyä tätä näytönohjainta, mutta ne ei ole oikein suunnattu tavallisille peruskäyttäjille, vaan vähän tämmöiseen rajumpaan ylikellutuskäyttöön. Ja samalla myös evää näytönohjaimen takuun, kuten esimerkiksi tämä tarran rikkominen tästä ruuvista, kun tätä lähdetään avaamaan. Ja kuten mainittiin, niin tässä Asuksessa on virransyöttö järeämpi, ja tässä onkin 2 kappaletta 8-pinnisiä PC Express lisävirtaliittimiä, kun tässä Nvidian omassa suunnittelussa on vain 1 8-pinninen ja 1 6-pinninen PC Express lisävirtaliitin. Sitten täällä näyttöliitäntöjen puolella saattaa olla myös eroavaisuuksia. Siinä missä tässä Nvidian näytönohjelmassa on 3 DisplayPort-liitintä ja 1 HDMI-liitin, niin tässä Asuksen ROG Strixissä on 2 DisplayPort-liitintä ja 2 HDMI-liitintä. Ja ne 2 HDMI-liitintä saattaa jo jossain käyttötilanteessa olla tarpeen. Jäähdytysperiaate näissä molemmissa on sama, eli kotelon sisältä imetään ilmaa tänne jäähdytysrivaston sisuksiin ja osa siitä tulee kotelosta ulos ja suurin osa kuitenkin jää sitten sinne kotelon kiertoon. Mut joo, jos mä nyt avaan tän näytönohjaimen, nähdään vähän mitä täältä jäähdytysratkaisun alta löytyy ja tutustutaan tähän näytönohjaimen sielun elämään. Jees, eli jäähdytysratkaisu on tämmönen tiheä alumiinirivasto ja tässä on tämmönen nikkelöity kuparinen levy, jonka läpi kulkee 1, 2, 3, 4, 5 ja 6 lämpöputkea. Tässä sitten on tässä piirilevyllä tämmönen mustaksi anodisoitu alumiini tukikehikko, joka jäähdyttää muistipiirejä. Virransyötön MOSFETit on kontaktissa tähän alumiinirivastoon tämmöisellä lämpötyynyllä. No niin, tämän muisteja jäähdyttävän alumiinisen tukikehikon alta löytyy GDDR6 muistipiirit ja täällä takaosassa sitten on virransyötön komponentit ja esimerkiksi tässä näytönohjaimessa on 10 vaihetta grafiikkapiirille ja sitten nämä 2 vaihetta tässä on muistipiirien virransyöttöön.
Tämä näytönohjaimen taustalla oleva alumiinilevy ei ole itse asiassa lainkaan missään kontaktissa tähän piirilevyyn, vaan sen tehtävänä on ainoastaan suojata tätä piirilevyä ja lisätä tämä valaistus. Vakiona tämä näytönohjaaja toimii P eli performance-tilassa, ja jos haluaa, että lepotilassa nämä tuulettimet pysähtyy kokonaan, niin tämä kytkin täytyy kääntää tähän quiet-asentoon. Ja silloin nuo tuulettimet lähtee pyörimään vasta, kun grafiikkapiirilämpötila nousee yli 55 asteeseen. Mutta joo, tämmöinen oli näytönohjaimen ruumiin avaus, tärkeimmät komponentit ja ominaisuudet käsitelty läpi. Mennään nyt kokeilemaan sitä Call of Duty Modern Warfarea näiden RTX 20 Super näytönohjaimien kanssa. No niin, sitten olisi ensimmäinen kohta, missä päästään vähän tarkastelemaan näitä varjoja. Tuli valaasee nyt tätä ruohikkoa tässä ja kaivon kantta. Ja varjot on tommoset nyt ilman tätä säteenseurantaa aika tasapaksut, mustat, ilman sen suurempia yksityiskohtia. Ja sitten kun pistetään täältä asetuksista, nyt sitten grafiikka-asetuksista tämä säteenseuranta päälle, niin nähdään, että varjojen yksityiskohdat on ihan erilaiset, ne on vähän läpikuultavat ja jokainen toi tommonen ruohonkorsi näkyy vähän tuossa tommosena omana varjonaan. Eli tässä on nyt yksi esimerkki, miten nämä näyttää vähän eläväisemmältä nämä varjot tämmöisessä tulivalaistuksessa. Otas vielä ilman säteen seurantaa, miltä ne nyt näytti pois päältä. Ja tossa nyt näkyy, että ne on tommosia ihan tasapaksuja mustia varjoja. Toinen, missä nämä DirectX Ray Tracing -varjot näkyy, on maassa tämmöinen irtosella esimerkiksi luodit ja aseet. Tuossa aseessa nyt näyttää olevan varjoja, näissä luodeissakin näyttää olevan varjot. Jos tämä pistetään pois päältä, tämä säteenseuranta, ilman säteenseurantaa näistä katoaa varjot, eli tämmöisessä pikkusälässä ei varjoja ilman säteenseurantaa ole. Sitten kolmantena esimerkkinä tässä portissa esimerkiksi tämä kasvillisuus ja köynnös. Siinä näkyy nyt noin varjot säteenseurannalla toteutettuna. Samoin näiden ukkeleiden varjot on tuommoiset pehmeät. Ja kun pistetään täältä säteenseuranta pois päältä, niin varjot katoaa tuosta köynnöksestä täysin. Ja noiden ukkeleiden varjot tasapaksut, kuten myös täällä portin kohdalla. No niin, yhteenvetona tässä pelissä tosiaan varjot toteutettu tällä DirectX Ray Tracing -ominaisuudella, eli säteen seurannalla. Ja ehkä niitä nyt ei hirveästi tuossa pelin tiimellyksessä huomaa, mutta sitten kun rupeaa katselemaan just tällä vähän yksityiskohtaisemmin, niin kyllähän ne sieltä erottuu edukseen. Mutta tosiaan ehkä tulevaisuudessa entistä enemmän pelikehittäjät alkaa ominaisuutta käyttämään nyt sitten hyväkseen. Ja mennään tähän loppuun vielä katsomaan, miten toi vaikuttaa suorituskykyyn, kun säteenseuranta päällä tai pois päältä näillä RTX 20 Super näytönohjaimilla. Ruudunpäivitysnopeutta tämä säteenseuranta rokotti Full HD ja 1440p resoluutioilla RTX 20-sarjan supernäytönohjaimilla noin 20-30%. Mutta kaikilla näytönohjaimilla keskimääräinen ruudunpäivitysnopeus oli kuitenkin yli 60 fps. Tämmönen vähän erilainen tekniikka-aiheinen video tällä kertaa. Tosiaan oli toteutettu kaupallisessa yhteistyössä Asuksen kanssa ja ajatuksena oli esitellä noin niitten ROG Strix -näytönohjaimet ja sitten tätä Call of Duty Modern Warfare-peliä ja tässä tätä säteenseurannalla toteutettavaa DirectX Ray Tracing -ominaisuutta. Jos tykkäsit videosta, pistä yläpeukku ja jos tämmöiset tekniikka-aiheiset videot kiinnostaa, niin tilaa kanava. Seuraava video, moro!